Ennen kuin liität ajoneuvon 230 voltin verkkoon, avaa sähköjohto kaapelikelalta kokonaan. Liitä kaapelikela adapterilla ajoneuvon pistorasiaan. Asunto-osan käyttöpaneeliin syttyy 230 voltin valo. Lisäksi 12 voltin katkaisija ohjauspaneelissa tulee olla kytkettynä päälle. Huomaa! Irrottaessasi sähköjohdon pistoketta ajoneuvon seinästä, vapauta pistoke painamalla sinistä vipua. Tuorevesisäiliön täyttöaukko voi sijaita ajoneuvon oikealla tai vasemmalla puolella mallista riippuen. Avaa täyttöaukon kansi avaimella ja täytä säiliö puhtaalla vedellä. Polttoainesäiliön täyttöaukko on kaikissa autoissa kuljettajien oven takana. Täytä säiliö vain dieselpolttoaineella.